oon Virtasen Siiri, lähihoitaja, parturi, kampaaja. Mietin, miten voisin nämä kaksi ammattia yhdistää. Ja nyt olen parhaillaan kouluttautumassa peruspalveluihin. Moikka! Mä oon Mutikaisen Anu ja mä oon parturi-kampaajana täällä Hiusonnessinnassa. Ja normaali näiden parturi-kampaajan töiden lisäksi mä tykkään erityisesti tehdä myös hiusten pidennyksiä. Olen lähihoitaja kosmetologi Eeva Eskelinen. Tarjoan yksilöllistä, laadukasta ja kiireetöntä kauneudenhoitopalveluita Hiushuonesinnan yhteydessä. Tervetuloa hemmoteltavaksi. Tervetuloa Hiushuonesinnaan palveltavaksi. Tervetuloa!